Pitäisi miettiä jotain uutta juttua. Stubbi juttu ei nyt enää toimi. Ei, se oli hyvä brändi silloin, kun me se keksittiin, mutta se on nyt kyllä, se on menettänyt kyllä hohtonsa ihan täysin. Politiikka on hyvä, sitä ei musta pitää muuttaa. Joo, sisältö on hyvä. Muoto on se tökki tässä. Joku uusi pitäisi olla. Tarvitaan uusi paketti, joku uusi hahmo. Uusi hahmo, uusi tyyli. Sama sisältö, uusi tyyli. Uusi tyyli, joo. Mikä se voisi olla? Siis Stubbissa oli hyviä juttuja. Niin. Osan voisi säilyttää. Niin, pitäisi niinku sekoittaa, pistää asiantuntijat peliin. Joo. Eli geenejä. Joo, geenejä. Joo, geenikokteili. Mikä me tehdään? Siinä on vähän Stubbia. Soini. Joo, totta. Stubbista puuttuu sellainen lähestyttävyys. Joo. Sitten vähän vielä jotain uskottavuutta. Mikä olisi hyvä? Valtio vähän Kekkosta. Vähän Kekkosta. Saadaanko me Kekkosen geenejä mistään? Kyllä ne hoitoa. Joo. Vähän Kekkosta, vähän Soinia, vähän Stubbia. Siinä on meidän uusi hahmo. Joo. Se tulee kyllä kalliiksi tommonen duuni. Mistä me saadaan massit siihen, että me tehdään tällainen uusi hahmo? Kyllä Merisalo järjestää tämän. Merisalo maksaa. Joo, mä soitan Artolle. No. Se ei ole yhtään ärsyttävä. Ei ole yhtään ärsyttävä paketti, mutta mitä se ajaisi? Ainakin tuon ympäristöministeriö voisi lopettaa. Joo, se on kyllä, se on hyvä. Se on häirinnyt vähän. Joo, miksi jotain. Pitäisi olla erillinen ympäristö. Jos on talouskasvu, mitä se ympäristöministeriö merkkaa? Jotain tuohon kuitenkin niin tähän ympäristöön liittyen, mutta jotain, mihin jengi voisi niin oikeasti toimia. Jotain, mitä kansa tarvii. Mitä jengi haluaa? No, aika moni metsästää. Jengi haluaa tappaa, joo. Se on hyvä. Joo. Mutta mitä me metsästetään sitten? No, sudet on vaarallisia. Ei susia ole enää, ne on tapettu kaikki. Ei karhuja. Ei karhujakaan ole. Jotain niin kuin tässä Suomen luonnossa kyllä. Mikä voisi olla hyvä? Oravilla on vesikauhua. Orava on aika hyvä. Pitäisi olla ehkä joku niin kuin ajatella sellainen niin boksi ulkopuolelta. Niin kuin joku niin kuin ahven. Joo, ahven. Ahven. Olisiko se? Hyvä, joo. Niitä on kyllä vaikea ampua. On dynamiitilla. Kyllä jengi haluaa niin kuin ampua, Niin. nähdä sen. Niin kuin. Mikä se voisi olla? Joku muu, mitä olisi helppo tappaa. Mikä? No, lampaat. Lampaat. Ihan hyvä freesi idea, mutta mikä niissä on vaarallista? Se on niin kuin jengi, lapset menee kouluun. Joo, lapset joo. Menee pellon ohi. Joo. Ne voi tukehtua siihen villaan. Helvetin hyvä. Joo. Lampaan kautta lupa kontrolloitu, kantojen säätely. Joo, se on ministeri hyvä. hoitaa kaiken. Joo, no se on Luonnonvaara- ja metsästysministeriö. Tai pelkkä metsästysministeriö. Joo, metsästys on jees. Joo, hyvä. Mennään siitä. Niin, mutta jotain vielä pitäisi olla, jotain pitäisi sanoa, vaikka jotain lukuja. Joo, joku sellainen luku, mikä on niin kuin helppo heittää, mitä kukaan ei pysty tsekkaa. Vaikka tämä julkinen sektori on 58%. Ei kukaan tiedä. Ei kukaan tiedä, mistä se voi laskea. Niin, uuden laskelman, jos joku laskelma ja mätsää, voi tehdä uuden laskelman. Joo, julkinen sektori 58%, sitä pitää leikkaa. Joo, sille edellä mennään. Se edellä mennään. Se on vähän niin kuin Stubbi, mutta vanha ja hyvä ja toimiva keino. Joo. Ei pidä vaihtaa sitä, mikä toimii. Joo. Uusi paketti, sama sisältö. Joo. Sitten tarvitaan joku vielä iskevä niin kuin nimi, brändi sille. Mikä se voisi olla? 3 tavua. 3 tavua. Alkaa ässellä niin kuin Suomi. Hyvä idea. Suominen. Salminen. Saarinen. Sipinen. Sipilä. Joo, ei ole niin rahvanomainen kuin nenpäätä. Joo. Sipilä on hyvä, sillä mennään. Siinä on vähän Soinia, vähän Stubbia. Vähän Kekkosta. Vähän Kekkosta. Joo. Joo. Metsästysministeriö. Joo. Kontrolloitu lampaiden kantojen säätely. 58%. Joo. Näillä mennään. Se on hyvä. Se on voitto. Hyvä hahmo.